Moro! Olen Sami Ääskeläinen ja näytän seuraavaksi, kuinka kaudella 2014 trial-kilpailuihin ilmoittautuminen tapahtuisi. Eli tässä on auki Moottoriliiton tarjoamat lajiryhmien sivut. Ja tässä on ensinnäkin pääsivu, jossa nyt on hahmotelma erilaisia asioita, jotka eivät ole tähän demoon liittyviä. Mutta kilpailut kohta löytyy tästä ja kilpailut aukeavat näin. Nyt tähän on kerätty Suomen Cup-kilpailut, eli 2 ensimmäistä kilpailua on nyt aktiivisina, koska niille on luotu alisivut, jossa se itse ilmoittautuminen tapahtuu. Avataan Tervakosken kilpailu. Näin. Sivun rakenne on seuraava. Ylällä tulee kilpailukutsu ja lisämääräyslinkit. Seuraavaksi on lomake, jolla ilmoittaudutaan kilpailuun. Sitten on ilmoittautuneet, joka on siis Excel-dokumentti, ja lopuksi tulokset. Eli teen tähän esimerkki-ilmoittautumisen. Osoite on, puhelin löytyy, sähköpostina käytetään vaikka tuollaista, Hämki ja Montessa ja näin, ja lähetetään. Varmistus ja nyt tieto lähti järjestäjälle ja lajiliiton jäsenelle. Eli täältä katsotaan lomakkeen tiedot. Tässä on kentät, mitä tällä hetkellä kysytään. Ja lisätiedosta löytyy kohta, joissa eritellään, kenelle kaikille sähköposti lähetetään. Eli tähän tulisi temk.net, jos muistan sähköpostiosoitteen oikein. Eli näin kilpailujärjestäjä saa tiedon ilmoittautumisesta. Ja tuossa on kuittausviesti, eli myös ilmoittautuja saa kuittauksen sähköpostiin, että on kyseiseen kilpailuun tulossa. Näin peruutetaan, ja täältä näkee sitten lomakkeen vastaukset, josta on muodostettu ilmoittautuneet. Eli näin. Nyt tänne on kolme kuskia ilmoittautunut, ja ne saadaan ladattua Excel-muodossa. Näin vastaukset, ja avataan se. Noin. Ja olen muokannut poistamalla näin. Nyt tässä on ilmoittautuneet luokittain. Eli tämä taulukko voidaan sitten tallentaa. Näin. Muutamia kysymyksiä, ja tämä voidaan sulkea, ja itse asiassa se taulukko on lisätty tänne näin. Pikkasen kestää, kun se ladataan. Ladatut tiedostot, vastaukset, avaa, demo, noin, tallenna. Sivu päivittyy, ja täällä on sitten ilmoittautuneet, joka löytyy sitten taulukosta näin. Ja ilmoittautumisajan sulkeuduttua, otan sen verran takaisin, eli katsotaan tätä lomaketta. Näkyvyys välilehdellä pystytään
määrittelemään, milloin sivu näkyy selaajille ja milloin se piilotetaan. Eli milloin ilmoittautumisaika loppuu, niin sen pystyy piilottamaan tämän lomakkeen automaattisesti. Eli kun ilmoittautumisaika päättyy, järjestävälle seuralle lähetetään tämmöinen Excel-muodossa tiedot. Näin. Ja sitten tulosvälilehdelle kootaan tulokset. Nyt täällä on linkki, mutta toivottavasti tämä myös toimisi sille, että hän saisi upotettua ne tulokset. Jos ei, niin sitten käytetään esimerkiksi PDF-formaatissa olevia. Eli tämä näyttäisi tämän tuloslaskentasivun, mikä on aiemmin esitetty Google-dokumenteissa. Näin. Tässä oli lyhykäisyydessään ehdotus, mitenkä Trial-kilpailut 2014, mitenkä niiden ilmoittautuminen tulospuolella hoidetaan. Kiitoksia. Moro moro.